Mitä sana arjen turvaa merkitsee sinulle? Kyllä se minulle merkitsee sitä, että ihan tuolta katuturvallisuudesta aina sinne saakka, kun eläkkeelle pääsee ja eläkkeellä on ja sitä aikaa viettää, niin että sinä aikana kaikki asiat toimisi sille, että olisi kiva ja mukava elää tässä. Tunnet Harrin tosi hyvin. Millainen luonto on Harri Helmisellä? No, Harri on erittäin rehellinen. Voisi jopa sanoa, että hän on nimenomaan läpirehellinen sosiaalidemokraatti. Vaalipäällikkönä olet vastuussa kampanjasta. Millaista porukkaa sulla on tässä vaalityöryhmässä mukana? Minun mielestä tämä on siinä mielessä harvinainen kampanja. On ollut muinakin niin kuin vaalipäällikkönä, jopa Harrikin aikaisemmin. Ja tämä on siinä mielessä hyvä, että erittäin monipuolista eri alueilta. On miehiä, on naisia tasapuolisesti ja kaikki erittäin innokkaita, mikä on tänä päivänä väittäisi erittäin harvinaista verrattuna joihinkin aikaisempiin vaaleihin. Että nyt ollaan niin kuin tosissaan iloisella mielellä liikkeellä. Raideammattilainen on lähtenyt paperimiehen taakse. Kai se johtuu siitä, että itsellään on myös vahva AY-liikkeen tausta ja sitä kautta myös tullut aikanaan tähän politiikkaan mukaan. Sitten yhteiset kunnalliselämäkuviot ja nimenomaan ollaan oltu vahvasti yhdessä rakentamassa tätä uutta Kouvolaa.